Hei, nyt mä olen Mynämäellä, aivan ihana lapsiperheen omakotitalo, noin 5 kilsaa keskustasta ja tästä on tosi lyhyt ja simppeli matka Raisioon ja Turkuun alle puoli tuntia. Tämä talo on 2 kerroksessa, alakerrassa on 2 huonetta, pesutilat, vessa ja sitten täältä pääsee pesutiloista suoraan tuonne terassille, jossa on sitten ulkona myös palju. No niin, tässä eteisessä löytyy vessa tuosta vierestä. Täältä tullaan kodinhoitohuone, missä on vesipiste. Sitten tullaan pesuhuoneeseen, ihana sadesuihku. Tuolla on tosi kaunis sauna, missä on ikkunat. Sitten täällä on iso terassi. Ja mikäpäs täällä ollessa kesällä saa olla ihan rauhassa. No niin, nyt mä oon tämän talon yläkerrassa tässä aulassa. Täällä yläkerrassa on 2 makuuhuonetta, josta toinen on tuossa tornissa tosi korkea ja sen saa pimennettyä verhoilla, ettei tarvitse pelätä valoa. Sitten täällä on myös vessa. Eli tämä ihana lastenhuone täällä yläkerrassa odottaa uutta leikkiä. Eli jos tää voisi olla teidän talo, niin soita mulle 040 749 7626.